Ai viime peli. Siis näitkö sä, miten Orsino pelasi sen viime pelin? Siis se, miten se liikkuu siellä jäällä ja miten se käsittelee sitä mailaansa. Siinä on upea mies. Siinä on upea mies. Mä en tiedä, mutta alkaa nyt kyllä kuulostaa vähän homolta toi sun touhus. Itse kun homot sanoo. Vähän turmaa välillä. Okei! Mitä jos joku meistä on homo? Tullut tirkistä! Niin! Rauha! Ihan vitun bossin treenit Orsino. Joo, kiitos. Haista! Poja! Ei vitsi, se koski mun! Hei! Kerätkää itse. Isot pojat. Tärkeimpääkin puuttuu. Esimerkiksi se, että te pelaatte aivan päin helvettiä. Mikä teihin on mennyt? Ei täällä ollut mitään ongelmaa pari viikkoa sitten, kun annettiin niille Tanskan pojille turpiin. No ihan niinku se olisi ollut jotenkin vaikeaa. Ne pelas niinku naiset. Eikä se ollut mun syy, että se niitten hyökkäjä kampitti mut. Niitä hyökkää etsi koko pelivalentina. Jotain paskaa sen kuolleesta isästä. Ja sedästä, joka meni sen Aikun kanssa naimisiin. No se silti kampitti mut. Ja et ois tullut kampitetuksi vitun net. Pojat! Pojat! Mua ei kiinnosta niitten perhedraama. Se peli on voitettu. Mutta ette voi hävitä lauantaina. Ja tällä menolla te ette voi taas edes meidän likkojen ringette joukkoon. Nyt oli kyllä hiljaa! Pidetään ylimääräiset treenit keskiviikkona, torstaina ja perjantaina. No niin, huippu siitä! Ja kerätkää ittenne. Hei, mikä on? Väsyttää. Nuku enemmän. Sun pitää olla lauantaina kunnossa. Me ei voiteta, jos sä et ryhdistä. Sä oot Orsino. Sulle teet temppu eikä mikään. Hei, Orsino. Onko Olivesta kuulunut mitään? Ei. Kännykkö taitaa olla Valentina. Valenttinen. Mitä sä sen sille annat? Enkö mä oo sanonut? Valentina, kun se on se... No eihän sitä tänne anna. Sä muistat mitä viimeksi kävi. Se koukkuu siihen Candy Crushiin. Siis toi on ihan oikea ongelma. Mun sirkku jäi koukkuun johonkin, en mä tiedä, nettikasinoon ja sit se katosi ainakin 5 kuukaudessa. Sit kun se tuli takaisin, niin se oli onko sitä kauhean Olivesta kuulunut mitään? Ei. Mut se postasi eilen Instaan. Ilmeisesti sen veljen kuolemasta on tullut vuosia. taas.
No niin, näyttää olevan joku jokavuotinen juttu. Sanokaa matikan tunne, että mä en tule. Onko sä varma? Olen. Jos mä haluan maata sängyssä ja kuunnella Remin Everybody Hurtsia, niin mä saan maata sängyssä ja kuunnella Remin Everybody Hurtsia. Kuulostaa kohtuulliselta. Rem. Hyvä valinta. Niin on. Kommentoikaa siihen Olivian kuvaan joku sopiva ero. Joku sopiva ilta. No eikö se ole vissiin vähän ihastunut? Laitetaan munakoisa. Munakoiso, vitu näällä ja se veli on kuollut. No sitä suuremmalla syyllä se voisi kaipaa vähän piristystä. Ei, kun nyt me yritetään empatiaa. Okei. Kommentoi siihen joku surullinen emoji. Mummo. Mummo, mitä vittua? No mikään ei ole surullisempaa kuin vanheneminen. Kun nyt annat sen läpi. Ei kun oota, yksi vielä. Zombi on tosi surullinen. Ei. Oota hetki. Noin. Nyt siinä on tommonen särkynyt sydän. No aika tylsää. En tunti alkaa. Vihaan aamu. Niin. Kerro se elämästä. Oi niin. Vai? No pitäisi mennä vähän tossa. Sitten salille. Mulla on iso. Okei, kaverit. Mikä maa, mikä valuutta? Illyyria. Se oli retorinen kysymys. Mitä ihmiset Illyriassa tekee? No pelaa jääkiekkoa pääasiassa. Sekin oli retorinen kysymys. Mut itse asiassa mä oon tosi iloinen, että sä sanoit ton, koska mäkin pelasin kotona jääkiekkoa. Pelasin ja Sebastian tuli aina katsomaan. Viola, Sebastian on elossa. Sun pitää lakata puhumassa sitä niin kuin se olisi kuollut. Sä oot oikeassa. No, kerro mulle tän koulun opiskelijoista tai jotain. Se ei ollut retorinen kysymys. Ei tietenkään. Jääkiekkojoukkueen kapteeni, miehinen mies. Ja ainakin Valenttinen, Kurio, Sophie ja Andrew jääkiekkojoukkueessa. En itse asiassa ole aivan varma, mitä ne edes tekee siellä, mutta kai ne lyö kiekkoa mailalla jäällä. Joo, kuulostaa todennäköiseltä. Olivia, Ringet-joukkueen kapteeni, 264 000 Instagram-seuraajaa. Otattu 16-vuotiaana naisten maajoukkueeseen Peste, Maria ja jostain syystä Malvolio. Malvolio ei ole varmaan edes koskaan nähnytkään Ringetten mailaa, mutta loput 3 pelaa. Orsilusta mä oon kuullut. 393 476 Instagram-seuraajaa. Skoitattu 14-vuotiaana miesten maajoukkueeseen. Ja sä et sitä kuullut tätä multa, mutta sillä ja Olivialla on ilmeisesti jotakin sutinaa. Tai ennemminkin se haluaa, että niillä olisi sutinaa. No ei mua mitkään säpinäkyt kiinnosta. Missä mä voin liittyä jääkiekkojoukkueeseen? No, Kuule, Viola, mä muistin, että mun pitää nyt poistua. Kato, kun mun koira meni ja sai mun lempihuppari. Antonio, ei sulla ole koiraa. Missä mä voin liittyä jääkiekkojoukkueeseen? Viola, kun
Millyyrian takapajalla. Täällä tytöt pelaa ringittää ja pojat pelaa jääkiekkoa. Tytöt tykkää pojista, pojat tykkää tytöstä. Matikan luokassa on asbestia ja tämän paikan feminismi on ensimmäistä aaltoa. Ja progressiivisen asia, mikä täällä ikinä on tapahtunut, on ringittijoukkueen rahoitus. Toi on pakko olla vitsi. Hei, sori. Antonio, tiedätkö mitä? Mitä? Mä en osaa pelata ringetteä. Mä en halua osata pelata ringetteä. Kato, kun ringetti on itse asiassa Mä aika en osaa pelata ringetteä. Mä en halua opetella pelaamaan ringetteä. Mä oon pelannut jääkiekkoa siitä asti, kun mä olin 5 vuotta. kuukautta. Eikö totta? Mun isällä oli aina tapana viedä mut äidiltä salaa jäälle, kun mä olin tosi pieni. No, ja sit, nyt jos miettii, niin ehkä niiden eroon on jotain syytä. Niin. No mut joka tapauksessa, mä en saanut mun ensimmäistä aivotärähdystä 6 kuukauden ikäisenä vaan sen takia, että mä pelaisin jotain helvetin ringetteä. Tiedätkö mikä on nyt kaikista järkevin asia, mitä mä voin tehdä? No sä voisit niillä ylpeydestä pelata ringetteä 2 vuotta. Ja se saattais kannattaa semmosia alueita ja lihaksia, joista on hyötyä jääkiekossakin. Ja itse asiassa ringetessä... Mä vaihdan mun nimen Cesarioksi, pukeudun pojaksi ja pelaan jääkiekkoa. Tai sitten sä voit vaihtaa sun nimen Caesariksi ja pukeutua pojaksi ja pelata jääkiekkoa. Cesarioksi. Caesariksi? Cesarioksi! Kuulostaa hyvältä. Mä tiesin, että sä ymmärrät. Viola. Eikö siis Caesar? Me harjoitellaan tota vielä. Antonio, mä tulin tänne yksin. Mulla on mun äiti, mulkkuisä, sä ja kaksoisveli, joka ei puhu mulle yhtään mitään. Mä tulin tänne, että mä voin pelata jääkiekkoa ja kasuaalisesti deittailla tyttöjä. Mä aion tehdä noin molemmat asiat, eikä kukaan voi estää mua. Mut mitä jos jäät kiinni? No, sit se on varmaan parempi olla kertomatta kellekään. Viola. Cesario! Taas se Olivia on postannut veljensä kuolemasta. Niin, no aika rientää kun pelaa ringetteitä tai jääkiekkoa 6 viikossa. Ajasta puheen ollen. Missä Olivia on? Se kaipaa piristystä. Hei, se on Matinan kunnilla. Sitä paitsi, kai Olivialla on parempaa tekemistä kuin hengätä serkkunsa kanssa. No, jos ei mun, niin eikö Olivia Andrewn takia lintsaisi? Andrew, eikö et siitä? Andrew on pitkä. Mitä siitä? No, eikö se ole hyvä? No se on ihan sietämättömän typerä. Niinhän sä sanot, mutta se osaa soittaa kitaraa ja puhuu italiaa. Hauska puhuu italiaa. Si. No, joka tapauksessa sen pää on tyhjempi kuin sun sänky lauantaisin. Ja mä oon kuullut, että sillä on tapana tapella. Kuulemma. Joo, ja kuulemma te ryyppäätte harva se ilta yhdessä. En mä nyt tiedä muutama viska. Mut hei, sieltä se Andrew tulee! Ei, se on Andrew! Mikä meillä on hyvää meno? Kato, tässä on Maria, Olivian hyvä ystävä. Hei, hyvä ystävä, jolla on pikkasen parempaa tekemistä. Okei, kiitos, moi. Olivia on hyvä. Olivia on matikan tunnilla. Ui vittu. Jep. Pitäisikö meidänkin olla sillä tunnella? Pitäis. Mutta ei me olla. Joo, mä huomasin. Älä nyt hei viiti. Kyllä me nainen sulle jostain No saadaan. joo, mä menin haluaisin, että se noin olisi Olivia. Mä tiedän, mutta tää on pitkä prosessi. Kato, jos me opetetaan sitä skeittaamaan, tiedätkö sä mikä on skeittilauta? 6 pyörä. Ei. Joo, pyörät voi olla myös. Onko sun Instaa? Ei. No tee. Kaikilla meidän joukkueessa on Insta. Orsino muuten käski sanoa, että valmistaudu istuun penkillä aika kauan. Valmentaja on aika tiukka siitä, että kenet se päästää jäälle, eikä se kuuntele kenenkään muun toiveita kuin Orsino. Joo, ei mua haittaa ollenkaan. Joo, kato. Mullakin kesti aika kauan, että pääsin sinne jäälle, mut sit kun mä pääsin sinne jäälle, pelasin monta peliä putkeen, mä tein ainakin 2 maalia. Toinen oli ehkä Moro! Se oli silti... Cesario. Tiedätkö mitä? Missä lauantain pelissä jäälle? Pääsköhän testailemaan?
Puhu paljon. Okei, kiitti. Voisinko pyytää siitä hyvästä ihan pientä vastapalvelusta? Joo, toki. Puhuisit sä Olivialle mun puolesta? Olivialle. Niin. Aivan kaunein ringette kapteeni. Siis, joo, mitä sä haluat, että mä sanon? Mä ehdotan, että sä avaat koko sydämessä sille ja kerrot, miten paljon sä rakastat sitä ja miten sä Joo, haluaisit... kiitos Valenttinen. Sano sille, että Orsino haluaisi viedä sen joku päivä syömään. Okei. Kiitos. Ja niin, Valenttinen. Niin. Anna muu luuri Cesarille. Mitä? Se kuulit kyllä. Luuri. Se jäi pari kuukautta sitten koukkuun Candy Crushiin, eikä se ole sen jälkeen pidellyt omaa puhelintaa. No, siitä sitten. Kiitti. Juu, ei mitään. Hei, kuule Valenttinen. Sä oot silti ihan varmasti Orsinon lemppari. No enkä ole, kurjaa. No, toisiksi lemppari. Ei kun se sanoo anna olla, kun en ole lemppari, en ole toisiksi lemppari. Enkä edes kolmanneksi. Hei, mut pidä sä tää puhelin. Ei kerrota Orsinolle. Oikeesti? Joo. Hei! Kiitti. Joo. Tässä! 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 Sä et voi kadota tolleen koko ajan, mä olen etsinyt sua. Etsivä löytää. Mitä varten? No, Olivia, se on taas sellainen... Okei. Mä olisin heittänyt sut ulos joukkueesta jo kauan aikaa sitten, jos me ei tarvittais maalivahtia. Se et ole ikinä siellä, missä pitäis. No ei sota yhtä naista kaipaa. Ei ehkä, mutta ringette-joukkue kyllä. Happamia sanoi Jettu Vihla ja Marjo. Kiva! Kuule, tiedätkö mitä, Feste? Mä en edes yritä ymmärtää. Mene nyt vaan puhumaan sinne. Mä oon yrittänyt saada sen tunnille treeneihin. Mä en saa sitä minnekään. Ja mä oon valehdellut täällä ympäri ämpäri, että se on ties missä milloinkin. Niin mene nyt puhumaan! Oh, kurkulla kuulee. Parempi viisas hullu kuin hullu viisas. Hei, mä en pysty tähän nyt, mä en jaksa arvotuksia. Olikolla on aina kääntöpuolikin. Siitä voi olla hyötyä. Eikä voi. Olivia, joo, kun mä en tiedä mitä mä sanoisin. Älä sano sitten mitään. Mä en halua tehdä mitään. Anna mun olla. Me kaikki tiedetään mitä käy, kun me annetaan sun olla. Teen hyviä ja rationaalisia päätöksiä. Sä juot 2 pulloa viiniä ja kadut sitä seuraavana aamuna. Olivia, mä rakastan sua. Sä tiedät, että mä haluan sulle vaan hyvää. Mä pystyn kyllä pitämään huolen itsestäni, kiitos vaan. Minkä taakseen jättää, sen edestään löytää. Ole hiljaa! Tyvestä puuhun noustaan. En nouse. En nouse enää minnekään, mä aion istua tässä ja vihata kaikkea ja kaikkia. Olivia, on huomattavasti parempiakin tapoja käsitellä surua. Nyt jos sä otat sun laukusta sen kirjan, jossa kerrotaan kuinka auttaa surevaa ystävää, niin voit laittaa saman tien takas. Näin sen sun yöpöydällä, älä edes yritä valehdella siitä. Sä oot sitä paitsi ihan paskavalettelija. Ylpeä saa olla, mutta ei ilkeä. Ole hiljaa! Hyvä on! Mä menen. Mutta mä menen sun huoneeseen ja otan sieltä kaikki viinit! Olivia, puhutaan. Kyllä 2 kissan niin nostaa, jos vain häntä kestää. Kissalla meinaan surua. No jos lakkaat puhumasta noin. Ei koira karvoistaan pääse. Odota. Puhutaan. En kerro kellekään. Mun veli on kuollut, Feste. Mulla oli pikkuveli ja sitten se kuoli. Tässä maailmassa on niin paljon pikkuveljiä, niin miksi just mun? Niin. Siitä on niin kauan. Mua väsyttää.
Mä en jaksais kantaa tätä surua enää. Aamu on iltaa viisaampi. Nuku, Olivia. Ota itsellesi aikaa. Kalaruoka ei vie nälkään, mutta nukuttaa. Sä kerrot arvotuksia, Peste. Sano mulle jotain oikeeta. Sano mulle jotain, mikä auttaa. Pieni lapsi polkee helmoja, iso lapsi sydäntä. Kun ei enää polkis. Mä rakastan sitä vieläkin. Mitä mä teen sille? Miten mä voin rakastaa jotain, mitä ei ole edes olemassa? Ei ole kiire hyväksi eikä hoppu kunniaksi. Ota itsellesi aikaa. Ota aikaa sun veljelle. Sä saat surra. Sä saat surra rauhassa, mutta sitten sun täytyy nousta ja jatkaa. Ilo pintaan, vaikka sydän märkänis. Elät sille ja sen muiston kanssa, kunnes tapaatte taas. Entä jos mä en osaa? Ei tässä olla kuin jäniksen selässä. Parempi olla ja odottaa ja tuntea kuin paeta. Eteenpäin sano rinketön pelaaja lumessa. Nyt tuolla olisi yksi mies ja hän halusi puhua sulle. Jääkiekkoilija. En tunnista. No sano sille, että mä nukun. Jos ei se usko sua, niin käskä Malvolion sanoa. Tässä ystävä tunnetaan. Kiitos, Peste. Hei sun heiluvilles! Olivia, joku mies on tuolla ja mä sanoin, että sä oot sairaana, mutta kuulemma se ei haittaa. Ja kun mä yritin sanoa, että sä oot päikkäreillä, sekään ei toiminut ja mä en enää keksi yhtäkään valhetta. Sano sille, että painuu vittu. Mä yritin! Oikeesti. Noin tiukasti, mutta sanoin kuitenkin. Sä et ihan oikeesti tunnista sitä. En. Se on varmaan meidän ikäinen suunnilleen joku uusi opiskelija. Okei, päästä sisälle, mutta älä kerro kellekään, tai täällä on kohta koko jääkiekkojoukkue. Okei. Hei, Terve. Olivia. Cesario. Cesar. Cesario. No, Cesario, mitä asiaa sulla oli? Orsino pyysi kysymään. Orsino. Niin, tää on suoraan sydämestä. Joo, se sydän on nähty ja aika säälittävä sydän olikin, että jos sulla ei nyt ole mitään muuta, Siis niin Orsino pyysi kysymään, että lähtisikö sä sen kanssa syömään? siinä kaikki. Mitä muuta pitäisi olla? No, ei kai mitään. Ootin Orsinolta jotenkin vähän enemmän. Niin, ja siis sulla on siis tosi hieno paita. Ja et sä oot tosi taitava ringitten pelaaja. Joo, vastaus on joka tapauksessa ei. Voit sanoa Orsinolle, että seuraavasta mä hankin lähestymiskieltä. Julmaa. Mut siis tehokasta. Okei, mä sanon. Kiitos. Haluaisit sä, että mä autan sut ylös? En. Tässä on ihan tosi hyvä. Oot sä varma? Varma. Okei. Moro. Mitä mietit? Outo tyyppi. Selvitäpä mulle siitä kaikki. Vanhemmat, vanhempien serkut, kumminkaiman kuolleet koirat, entinen koulu ja suosikki anime. Okei. Ootko sä varma, että sä et pysty muuttamaan tänne? Antonio, me ollaan puhuttu tästä. Mä en pysty nyt. Enkä mä halua kuormittaa sua kaikella tällä. Mut sä tiedät, että sä voit puhua mulle. Mä en halua tulla olemaan sinne teille vaan huoleksi. Mä rakastan Violaa. Mutta en mä kestä sitä, että se näkis mut tällaisena. Mä en jaksa.
Antonia. Mä en jaksa mitään. Just jaksa nousta pesemään hampaat, eikä iskä auta asiaa ollenkaan. Se ravaa niissä palavereissa päivästä toiseen ja tulee illaksi kotiin jonkun uuden naisen kanssa. Mä oon pahoillani. Mulla on vaan ikävä Violaa. No, Violallakin on ikävä sua. Mullakin on ikävä sua. Mä en ansaitse sua. Ei sun tarvii ansaita mua. Soita mulle ihan koska vaan, tai laita viestiä. Kyllä mä vastaan. Sä tykkäät niin paljon puhua puhelimessa. No ei se haittaa sun kanssa. Kuten sanottua, mä en ansaitse sua. Kuten sanottua, sun ei tarvii ansaita mua. Sä ansaitsit mut jo syntyessäsi. Mun tää mennä. Iskä tuli kotiin. Ilmeisesti yksin. Ehkä katsotaan futista hetki. Tällaiset illat on ihan kivoja, kun ei tarvii sanoa mitään. Voi vaan katsoa, kun 22 miestä juoksee ympäriinsä kentälle. Tai naista. Tänään taitaa itse asiassa tulla naisten futista. Välillä mä mietin, että millaista olisi ollut, jos Viola olisi ruvennut pelaamaan futista. Varmaan vähän lämpimämpää. Musta tuntuu, että kaikki ne jäähallit on tehnyt musta sisältä ikuisesti vähän hytisellä. No, kyllä futistakin pelataan kesät talvella. Se on ihan totta. Mun täytyy mennä. Moikka. Nähdään. Jumalauta, Viola, just tälleen, niin joka kerta. Sulla on hieno paita. Niin, nää kaunis nainen, me aivan parhaat. Anteeksi. Hei. Cesario. Cesar. Cesario, Cesario. Sitä paitsi se lausutaan vittu Caesar. Cesario. Joka tapauksessa mun piti kysyä. Sulla on tosi paljon mielipiteitä roomalaisista keisareista. No mun veli. Oli roomalainen keisari. No ei kun tykkäs roomalaisista keisareista lapsena. Kiva. No sulla oli joku kysymys. Aivan. Istu vain. Istu. Voit istua. Eli vanhemmat, vanhempien serkut, kumminkaivan puolet koirat, edellinen koulu ja suosikkianime. Okei, yksi kerrallaan. Hyvä idea. Vanhemmat, Äiti täällä, isä muualla, mun veljen kanssa. isoveli, pikkuveli, Kaksoisveli. oho, vanhempien serkut. Pieni suku. Mä en tiedä mun isän suku ollenkaan. Äidillä on serkkuja. Toinen on kuollut ja toinen myy vuohia. Vuohia, Joo, älä kysy. kumminkaivan puolet koirat. Ei koiria. Meillä on vakava koira-allergia. Mulla on anafylaksia. Ja edellinen koulu. Hyi. Hyi. Ja suosikkianime. Mä oon elämän aikana nähnyt vaan 2 animea ja ne on molemmat Antonion syytä. Mä oon pakko sanoa Juri on Ice, koska en mä päässyt ikinä yli sitä koirasta siinä helvetin Fullmetal Alchemistissa. Täsmälleen. Kiitos. Miksi sä kysyit? Olivia kysyi. Jep. Onks tässä muuta? Ei ollut. Okei, no. Heippa sitten. Cesario. Musta tuntuu, että se on Kaiser. Ei, joo. Se kuulostaa saksalaiselta. Tai hollantilaiselta. Eikö ne ole vähän sama asia? Ei itse asiassa. Ai, damn. Mun pikkusiskollani oli maantietovaihe. Niin, sulla on pikkusisko. Joo, se on 10. Cool. Mistä se maantietovaihe tuli? Mä olin vaihdossa Belgiassa. Siistii. No, mä menen. Olivia odottaa. Onko sitä tuntenut kauan? Joo, ala-asteelta asti. Sä et pelaa. Ringittäjä. Niin, tai jääkiekkoa. En mä ole koskaan halunnut. Mä vaan katson.
Mä kokeilin pelata ringettejä ja mä kokeilin pelata jääkiekkoa ja molemmat tuntuu vaan pahalta. No ei sun tarvii pelata, jos et sä halua. Mä tiedän. Siksi mä en pelaa. Joka tapauksessa. Voinko mä kysyä vielä yhden kysymyksen? Kysy pois. Onks Olivia hyvä? Onko Olivia hyvä? Toi on sama asia, jos kysyisit, että onko Heath Ledger hyvä Ten Things I Hate About Youssa, tai onko Sir Ian McKellen hyvä Gandalfina Taru Sormusten herrassa, tai onko Kurt Vonneguttin Teurastamon 5 postmodernistinen mestariteos. Olivia on taiteilija. Se on niin taitava. Kun se on jäällä, se näyttää siltä, että se on melkein painoton. Pitkään säännöt tai fysiikan lait eivät päde siihen. Se tekee mitä se haluaa. Se on aina ollut sellainen. No sehän on hyvä. Mä en oikein tiedä, mitä mä sanoisin. Älä sano mitään. Mä menen nyt. Kiitos vastauksista ja kuulustelusta ja nähdään! Moikka! Mä syyttää niin vittuusta. Muakin. No, on mulla täällä. Ai niin, Andrew, hei. Sun pitää opetella puhua italiaa. Mä sanoin Marialle, että sä osaat puhua italiaa. Ja sun pitää kans opetella soittaa kitaraa. Ainakin joku Wonderwall. Topi! Siihen löytyy kyllä joku YouTube-tutorial. Löytyy, sormet löytyy sinulta. Mietit sä mitä mä mietin? Mietin. Toi osaa Mulla on ihan soittaa helpompi kitaraa. soittaa kuin kitaraa. Ai, jos sä sanoit sulle kitaraa. Hei, Feste! Feste! Osaatko soittaa kitaraa? Osaan. Hyvä! Opeta Andrew tässä soittaa Wonderwall. Mitä? Niin, se on vakava juttu. No, hyvä on, hyvä on. Autetaan miestä mäessä, ei sen alla. Oikeesti! Oikeasti! Autuampi on antaa kuin ottaa. Keskiväliin. Okei. Hyvin. Sit mä en Today's gonna be the day when they're gonna throw it back to you. Hey! By now you should somehow realize what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Anna bro. Sit down. And all the roads we have to walk are winding. And all the leaves that lead us there are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Every song I'm gonna sing, because baby, you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my Wonderwall. Kello on 3 aamulla. Feste! Mä odotin sulta jotain enemmän. Nyt alkakaa laputtaa. Acapella, baby. Hey, hey, you're gonna be the one that saves me. Kello on 3 aamulla. Tää on vakava juttu. Sä et ikinä voi tietää, milloin tulee se päivä, kun ne heittää sen takaisin. Tappaa mut nyt. Sori, mä haluan mennä vankilaan. Mä luovutan. Heippa Maria. Heippa Malvolia. Juu. Oh, vittu! Mä en niinku siedä tota Malvolia. Tää. Mies pelaa. Niin, siis se on tuntenut Olivian jotenkin niinku ikuisesti. Ja sitten sillä on noussut siitä kusihattuun. No
Kusissa, sä olet ihan kusessa. Siis tiedätkö mitä? No siis täällä, ootteko te nähnyt niitä yhdessä? No ihan liikaa. Mä oon paljon kattoo sitä kuin jotain saatana. Enkeliä, Jumalan mäti. Niin, kun mä yritän tässä nyt kertoa teille, että mä kuulin. Kun se sanoi sille, että se on niinku rakastunut siihen. Rakastunut? Ihan niinku Olivia ikinä huolisi sitä. Siis niinpä. Statuskysymys. Meidän täytyy tehdä asialle jotain. Mitä siitä seuraisi, jos sillä nördellä ja Olivialla olisi jotain sutinaa? Mitäs? No ehkä se on kuitenkin parempi tyhmä kuin nörtti. Andrew! Mitä? Susta tulee Olivian uusi poikaystävä ja me höynäytetään Malvolio. Kuulostaa hyvältä. Jep. Ehdotuksia. Monen vuoden edestä. Come on, girls! Baby! Tää jää tänne. Kiitos. Ei for real. Joo. Mikä se oli se biisi, mitä ne saatte asuntolan käytävällä eilen? Mä luulen, että se oli sitten Wonderwall. Soita se mulle. Minä? En mä ois, jos mä oon peste aina. Ei kun netistä. Oliko se muka tää? No joo. Soita jotain muuta. Mä oon kuullut ton liian monta kertaa. Ja sen jälkeen me etsimään Cesaria. Älä ole jääkiekko. Älä tee sitä. Itse asiassa älä rupea mihinkään, mikä vaatii sua rakastamaan sitä ikuisesti. Mä en rakasta enää jääkiekkoa samalla tavalla kuin mä rakastin sitä aikaisemmin. Mitä vittua mun on nyt tarkoitus tehdä? Mä oon menossa urheilustipendillä collegeen ja pelaamaan maajoukkueeseen, kun mä valmistun. Musta tulee jääkiekkoilija. Se on ainoa asia, missä mä olen koskaan ollut hyvä. Mä en vihaa sitä, että mä en ole hyvä missään muussa. Mä olen koskaan tarvinnut. Mä en tajua, miten ihmiset tekee sen. Mä olen tuntenut sen Cesarian 3 päivää. 3 päivää! Se on jääkiekkoilija, mutta se on paljon muutakin. Se on lukenut kirjoja, se osaa matikkaa, se tietää missä Florida on. Ja se on kaikista helpoin osavaltio. Mä oon pelkästään lukenut jääkiekosta. Mä olen pelkästään katsonut jääkiekkoa. Välillä mietin, että miksi mä en koskaan katsonut muualle. Miksi? Ehkä mä pelkäsin liikaa. Mä pelkään liikaa. Mä pelkään, että mitä tapahtuu, jos mä katson liian pitkään.
katsoin Taru Sormusten herrasta. 2 tornissa on kohtaus, jossa Aragorn avaa Helmin syvänteen ovet läpi märkänä. Minä istuin keskellä joukkoa ihmisiä, jotka vain jatkoivat elämäänsä sen jälkeen. Minä jäin sinne ajattelemaan helvetin komeaa läpimärkää Aragornia. Ehkä se on se, mistä tässä on kysymys. Minä rakastan jääkiekkoa, mutta jääkiekko vihaa minua. Mä en jaksa valehdella enää. Mutta mä en voi saada molempia. Jääkiekkoa ja poikaystävää. Oasiksesta. Eikö tästä biisistä? No, siinä on hyvä sanoma. Ei saa mennä taaksepäin, ei kun katsoo taaksepäin, vaan pitää mennä eteenpäin. Se on totta. Mutta en mä vieläkään tajua, että kuka Säli on. En mäkään. Onko se niinku joku laulun kertoja eksä? Varmaan. Kuule Orsina. Ootko sä koskaan ollut rakastunut? Rakastunut. Mistä tommonen kysymys oikein tuli? No siis Oasis, Säli, kadulla käveleminen. Onko sulle koskaan käynyt silleen, että joku kävelee sun ohi ja sit sä tajut, että se ei ole enää vaan ihminen sulle? Siis tuossa biisissä se Säli kävelee sen laulunkertoja ohi ja sit se kertoja ei enää niinku kato taaksepäin. Tai onko sulle käynyt silleen, että joku kävelee sun ohi ja sit se ei kato enää taaksepäin? Onko se rakkautta? Ja tää on se hetki, kun mä keksin jonkun nerokkaan tarinan. Enkä mainitse Aragornia, enkä Helmin syvännettä, enkä ovia, enkä yhtäkään miestä. Arabella. Ala-asteella. Mentiin naimisiin leikkikentälle. Me oltiin yhdessä 2 viikkoa. Silloin ei satanut. Oli kirkas päivä. Eikä yhtäkään örkkiä lähissä. No, sehän on kiva. No, millainen Arabella oli? Vaaleatukkainen. Suunnilleen tän mittainen. Pelas jääkiekkoa. Tyttö, jääkiekkoa. Cool. Jep. Cool. No, rakkaudesta puheen ollen. Mä kävin puhumassa Olivialle. No, mitä sanoo? Sanoin, että hommaa lähestymiskiellon. Ja, että sun sydän on säälittävä. Mhm. No, pitänee jättää se sitten siihen. Miten olisi Maria tai Peste, jos se siis seuraa kaipaat? Maria on mulkku ja Peste on muuten vaan outo. No Malvolion. No ei tässä nyt siitä ole kysymys. Tässä on kysymys siitä, että mä oon korviani myöten rakastunut Oliviaan ja mä tarviin just siltä huomiota. Okei, no. Mä voin vielä käydä puhua sille. Nyt mä tiedän. Tuossa lauantaina katsomaan peliä. Jos se näkee mut pelaamassa, se harkitsee varmasti uudelleen. Niin, koska se ei ole aiemmin nähnyt sua pelaamassa. No, on se nyt varmaan 20 kertaa. Mutta musta tuntuu, että lauantai on jotenkin erityinen peli ja tämä suunnitelma toimii. Okei, no. Mä käyn. Kiitos. Moro. Cause you said the brains I had
Mutta en mä tiedä, ei mun eka peli ollut mitenkään erityinen. Jännittikö se? Ei yhtään. Mua jännitti ihan pituusti. Mä en halunnut mennä jäälle. No joo, kuulostaa sen vähän naurattavalta, mutta mä vaan pelotti, että jotain kävisi tai olisi ihan paska. Oikeastaan se, että olisi ollut ihan paska, olisi ollut vielä kauheampaa kuin se, että olisi loukkaantunut. Niin, mainehan siinä olisi mennyt. No en tiedä paljon mainetta 9-vuotiaana pedalla. Siis, mitä? Sanoitko sä, että sä et ole alusta asti ollut verbaalisesti ylivertainen, hyperkarismaattinen johtajahahmo? No en. Mä vaan kiusaan sua. Hyvin sulla menee, siis kaikki ihailee sua ihan sikana. Ekana päivänä kun mä tulin tänne, niin en mä kuullut mitään muuta kuin, että Orsino sitä ja Orsino tätä. Sä et vaikuta kauhean tyytyväiseltä. Ei kun kyllä mä tykkään siitä. Tykkään siitä, että mua kuunnellaan ja saa vaikuttaa miten pelata. Tää silti kuulostaa siltä, että tässä on perässä, mutta... No. Mutta mä jotenkin, tiedätkö, tuntuu, että mä haluaisin olla ehkä jotenkin enemmän oma itteni. Enemmän oma itteni ja silti kunnioitettu. No oo sitten. En mä tiedä, miten paljon musta tykättäisi täällä, jos mä olisin. Olisit. Pehmeämpi. Niin. Kyllä mäkin oon miettinyt, että tykkäisikö ihmiset musta, jos mä olisin oma itteni. No sä oot vissiin sitten aika hyvä näyttelemään. Hankala kuvitella, että tää olisi joku frontti. No siis, mä esitin Seimeen meidän ala-asteen joulunäytelmässä, että ei voi kuule ikinä tietää. Seimeä? Joo. Meillä oli iso koulu. Mä en voi kertoa sulle, mikä Antonio oli. Jeesus lapsi. Okei, no sä et kerro tota kellekään, koska se tappaa mut muuten. Hei, mun huulet on sinetöity. No mä luotan suhun. Kiitos. No, munhan tässä pitäisi kiittää sua, koska siis Antoni on luvannut jättää mulle perinnöksen Pokemon-kortit ja sarjakuvat. Eli mä en halua, että siinä käy silleen, että se ottaa mut pois sen testamentista ja sitten mä menetän ne rahat, mitä mä saisin, kun mä möisin sen holosylveoli. No eihän tommosella saisi nyt edes vitsailla. No, mutta se tietää tästä. Tai siis se on itse sanonut, että mun ura jääkiekkoilijana on niin epävarma, että sen on pakko jättää sen Pokemon-korttikokoelma mulle eläkerahoiksi. Et jos mietit, että on ihan kauhean jotenkin ilkeetä myydä toisen kortin. No ei, kyllä mä ajattelin, että se varmasti tietää. Kuinka monta olette oikein tuntenut toisenne? 12 vuotta. Se tuli ihan ekana koulupäivänä ikinä istumaan mun viereen ja sit sillä oli ne sepet nörttilasit. Siis me ollaan tehty ihan kaikkea yhdessä. Siis me katsottiin kauhuleffoja salaa, sitten me juotiin viiniä silleen, että me täytettiin sitten ne viinipullot silleen, ne oli siis iskä, niin takas sit mehulla. Ja sitten me poltettiin tupakkakatoksessa rööki, ei missä tupakkakatokseen uskallettu mennä. Mentiin siis pyöräkatokseen, jos me oltiin siellä piilossa. Tiedätkö kaikkea tommoista? Kuulostaa ihanalle. Mulla ei koskaan ole tommosia ystäviä. Mitä? Miten? En mä tiedä. Tuntuu, että mä en vaan koskaan oppinut tutustumaan ihmisiin. Kaikki mun ihmissuhteet tuntuu jotenkin valheelta, kun mä olisin vaan puoliksi läsnä. No, pitäisikö sun olla se, mitä sä sanoit? Jotenkin pehmeämpi? Ja pelata jääkiekkoa. Cesari, jos sut revitään kappaleeksi, jos sä olet pehmeä. Ihan sama, vaikka täällä joku tykkäisikin musta. En mä usko, että ihmiset katsois hyvällä, jos maajoukkoissa pelaa joku vitun... Orsino, mitä sä pelkäät? En mitään. En mitään. Unohda sitä. Sori, en mä tarkoittanut tunkeilla. Mä vaan ajattelen, että sä oot tosi siisti tyyppi, eikä sen pitäisi haitata ketään. Ja se varmaan tekisi ihan hyvää, jos maajoukkueessa pelaisi joku, joka välittää ihmisistä niin kuin sä. Ehkä sä oot oikeassa. No niin, mulla on tapana yleensä olla. Hei, treenit. Mennään sitten ennen kuin kotiin. No, totta, je.
Malvalia! Feste. Autan naista väessä, mitä puolustaa. Ei, Feste, me ollaan puhuttu tästä. Mä en pelaa. Ei kukaan ole seppä syntyessä. Ei! Feste! Ei tässä ole siitä kyse. Mä en pelaa. En ringetteä, en jääkiekkoa. Mä pidän mun elämästäni tämän kaiken sekoilun ulkopuolella. Hyvä on. Hullu se on, joka itseään moittii. Sitä mäkin. Malvolio. Niin pojat. Ei tuu daraa, me treenaan, se treenaat, kun treenaa, ei tuu daraa. Treenaa. Se treenaat, kun treenaa, ei tuu daraa. Me treenaan, se treenaat, kun treenaa, ei tuu daraa. Sääliö saa ilmaiseksi, kateus pitää ansaita. Tyhjästä on paha nyhjäistä. Sopu on hyvä, tupa on suuri. Niinpä. Olis Malvoliossa äsken? Ehkä. No, oliko? Mun pitäis kysyä matikan syistä ja Espanjan... Lähtekääpä siitä tirkistelemästä. Tirkistelemästä? Kasku et ite oo. Sen takia sä tykkäät olla täällä niin paljon. Haluat ite vaan päästä poikien pukkariin! Mitä helvettiä? Feste, Maria, alkaa laputtaa. Eikös tästä ole aika monta kertaa aikaisemminkin puhuttu? Mä vaan vitsailin, herra Hokkari, se taisi tässä ottaa aivan pikkasen liian vakavasti. Se kielessä, mikä kielessä, Maria? Turpakin Feste! Sä oot viettänyt aika paljon aikaa Andrew ja Tobin kanssa. Seura tekee kaltaisekseen. Mä sanoin suus kiinni! Tällainen uimaan uhalla vetua löydän. No niin, suihkuu siitä. Mulla ja teidän kapteeni olisi vähän puhuttavaa. Lähtee se rinnasta. Joo, tule peittyy. Kumpi? Orsina, mitä nyt? Mikä sulla on? Ei mikään. Ei, Orsina. Nyt sä puhut mulle. Mun joukkueen kapteeni pitää olla hereillä ja kunnossa. No ehkä se on tässä se ongelma, kun en mä ole pelkästään sun joukkueen kapteeni, vaan mä oon myös ihminen. Orsina, en mä tarkoittanut sitä tolla tavalla. Mä ajattelin, että sä oot helvetti ylpeä tästä. Sä oot painanut ihan valtavasti duunia. Eiks tää oo mitä sä oot aina halunnut? No on, mutta en mä tiedä enää haluanko mä tehdä tätä ikuisesti. Et sä tätä ikuisesti tee. Sä pelaat enintään 40 asti. Susta tehdään ehkä keräilykortti tai videopelihahmo. Tai sitten susta tulee valkku. Tai urheilutoimittaja. Tai seloste. Tai ehkä televisioasiantuntija. Tai sitten sä elät sun säästöillä, kunnes joku päivä joku päättää, että hei, tästä ukosta voisi kirjoittaa elämänkerran.
Ja sitten sä elät sun säästöillä ja kirjasta tulleilla tuotoilla. Mut koska kirjasta saatava provikka ei ole kuitenkaan ihan niin paljon, voit aina tuijotella keräilykorttia hyllyllä ja siirrellä viimeisiä roposia säästöiltä pahimpaan hätään. Mutta entä jos mä en halua? Sitten sun pitää tietää se nyt. Jos sä et oikeasti halua tätä, niin sun pitäisi keksiä jotain uutta. Ja aika pirun nopeasti. Mä rakastan jääkiekkoa, No mutta... sitten pulinat pois ja töihin! Jos sä rakastat tätä lajia, niin älä välitä niistä asioista, jotka pelottaa sua. Jos sä rakastat jääkiekkoa, niin pidä siitä kiinni. Sä olet ihan helvetin onnekas, että sulla on jotain, mistä sä olet intohimo. Luuleeko sä, että mä valmentaisin täällä jääkiekkoa, jos mulla olisi joku intohimo? En tietenkään. Tää on ihan mukava homma, mutta ei tää mun intohimo ole. Mä ajaduin tänne, kun en ollut tarpeeksi hyvä pelaamaan ja tarvitsin töitä. Mun vaimo rakentaa tällä hetkellä hiukkaskiihdytintä. Ja mä rukoilin joka ilta, että keksisin jotain, mitä haluaisin tehdä elämälläni. Eli Orsi, sulla on jotain ihmeellistä, mitä sä rakastat. Älä anna minkään pysäyttää sua. Jääkiekko on sun. Ihan yhtä lailla, se on kaikkien muidenkin. Joo, sä oot oikeassa. Mä haluan voittaa lauantaina. Ja sä haluat voittaa lauantaina. Niin sitä pitää tehdä. Okei. Mä rakastan sua. Joten sun on parasta rakastaa mua takaisin. Siis se oli ihan mahtavaa, miten se kiekko meni siellä. Joo, mut oot sä nyt aivan varma, että tää on hyvä idea? No tää on paras idea, mitä mulla on koskaan ollut. Paras idea, mikä sulla koskaan on ollut, oli tipata suolakurkkuja maapähkinävoihin. No tää on toiseksi paras idea, mitä mulla on koskaan ollut. Mutta... No mä kävin puhumassa Olivialle. Oho! Toki se oli niinku Orsinon puolesta, mut kuitenkin. Sitten sen kaveri tuli jotain kuulustelemaan mua. Ja sitten mä mietin, että okei, Olivia ei voinut vihata mua. Siis se on niin nätti. Ja mä olisin niin halunnut nähdä sen pelaamassa. Se on kuulemma tosi hyvä. Tiedätkö, kun on semmosia ihmisiä, jotka vaan liitää jäällä ja ne on aivan painottomia. Ja sitten tietää, minne se kiekko tai mikä liian rinkulla menee ennen kuin se edes osuu siihen jäälle. Olivia on just semmonen. Siis mietin nyt. Se on niin taitava, niin kaunis ja niin fiksu. Miten sillä ei ole poikaystävää jo? Ja mietin niitä taktiikka-aivot sillä täytyy olla, kun ringetessä ei saa edes taklata eikä mitään. Ootko sä ihastunut? No en tietenkään. Mä vaan ihailen taidetta. Joo, mut sä kuulostat aivan samalta kuin Sebastian, kun se puhui jalkapallosta. Näinhän kuulostaa. Sitten se Vilnius teki aivan mahtavan temponmuutoksen, harjoitti sen puolustaja ja veti pallon maaliin. Ja mä vaan katsoin, että miten se voi pysyä pystyssä, kun se näytti koko ajan siltä, että se kaatuu ihan just. Ja se kontrolli sitä pallosta, mikä sillä oli. Ja se miten se toteuttaa sitä digitaikaa. Se on digitakaa. Sitä paitsi, mä en näe, että miten toi liittyy mitenkään Oliviaan. No ihan miten vaan. No, meillä on lauantaina peli. Tuut sä kattoo? No totta kai. Haluan sä kysyä Sebastiania. No voit sä kysyä. Mut ei se tuu, ei se koskaan tuu. No mä kysyn silti. Eikä se oo sun vika. No ei se siltä tunnu. No ihan sama, mun pitää nyt mennä kysymään Olivia katsomaan sitä peliä Orsinon puolesta. Ai Orsinon puolesta. Niin, siis Orsino on ihan ihastunut Olivia, eli vaikka mä oisinkin jotenkin ihastunut tai kiinnostunut, vaikka mä en oo yhtään, niin en mä vois edes tehdä mitään, koska bro mode. Mut Oliviakin on sanonut, että ei sitä edes kiinnosta Orsino. No, musta tuntuu, että Orsino ei tykkää Oliviasta. Ai kuin? No joka tapauksessa, jos sä siis tykkäisitkin Oliviasta, tietysti kun et tykkääkään, mutta siis jos tykkäisit, niin mun mielestä on mennä puhumaan sille, varsinkin jos se on sanonut, että se ei oo itse tykkää Orsinosta. Okei, siis kuuntele meitä. Ihan niin kuin mä oon tässä ala-asteella. Paitsi, että sulla ei oo pinkkejä raiteja tukassa. Siis mä en tajua, miten äiti antoi värjäyttää ne. No kun se oli sulle niin tosi tärkeitä. Siis mä vaan toivoisin, että edelleen mun jotenkin murheita aiheuttavin asia olisi se, että mulla olisi juuri kasvua, kun mulla on ne pinkit raidat. Edelleen mä toivon, että eniten murheita aiheuttava asia mulla olisi se, että Crunchyrollin mainokset saattaa laittaa viruksen mun koneelle.
Olivia kysyi siitä, tai se niinku halusi tietää mun lempianimeja, ja sitten me joudun kertoa sen koiran jutun. Mä syytän sua siitä. Menee vieläkin ihan kylmät vähdet. No ai jaa! Hei haluaisitko tulla sunnuntaina mulle ja voitais katsoa joku leffa ja tehdä vaikka lettuja? No jos se ei ole mikään animaatio. No jos katsotaan 2 leffaa, josta toinen on animaatio. Ja sä voit valita sen toisen leffan. Okei. Jos sä hommaat mulle siiderin ja sit siinä leffassa joku kaunis nainen. Okei, mut pidä huolta, että siinä sun leffassa on joku nätti mies. Sovittu. Noniin, me puhut sille sun naiselles. No ei oo mikään mun nainen. Vielä! No ei joo! Se kai tälläkin hetkellä puhuu se kaveri, kun painotasaat jäällä kaikkeen. Mä en kuule sua enää! Sano terkkuja Olivialle! Tuu Tomi! Joo! Vauhtia! Sieltä se Maria tulee. Piiloon, pojat, tiedät piiloon! Piiloon! Tuonne! Ja tosi kunnossa. Tehvää vähän sattuu. Okei. Eli mä kirjoitin kirjeen Oliviana sille, että oon tosi rakastunut siihen. Olivia. Ei, Malvolioon. Tiedätkö mitä? Te olette pojat aivan todella onnekkaita, että te olette niin helvetin hyviä jääkiekossa. Niin ollaankin. Mun äiti sanoo aina, että mä oon syntynyt jääkiekkomaalla kädessä. En mä tiedä miten se on mahdollista, mutta mä en kyseenalaista mun äiti. Tuolta se tulee. Missä se on? Tiedätkö, musta alkaa tuntua, että sä sanot, että sä oot tuolla siihen, vaikka sun ei tarvis meidän kanssa Nyt jauhaa. hiljaa, sieltä se tulee. Mutta mitä helvettiä toi hankki oikein symboloi? Mitä se lukee? Orlando. Tieto kirjoittelussa. Malvolio. Sehän on Olivian käsialaa. Mä tunnistaisin sen missä vaan. No varmaan. Moi Malvolio. Mä olen vähän miettinyt, ja tiedätkö mitä? Jotkut on syntynyt suuruutta varten, toiset hankkii suuruutta ja toisille suuruus pitää selittää. Sä oot tätä kolmatta tyyppiä. Runollista. Meneekö läpi? Mä olen päätynyt siihen tulokseen, että mä rakastan sua. Mä en välitä Orsinosta, enkä Cesariosta, enkä varsinkaan Andrewsta. Hei! Sä olet mun sydämeni valittu, mutta sä et ole täydellinen kumppani mulle. Malvolio rakas, pukeudu kuin mies ja käyttäydy kuten mun unelmien hokari. Tämä koulu kaipaa uutta järjestystä ja me voidaan olla sen kuningas ja kuningatar. Pistä kirjasto uusiksi, hauku opettajat, jotka ei ymmärrä sun arvoa. Mä tiedän, että sä olet pitkään halunnut. Ja ai niin, hankin vihdoin ne löysät farkut. Pukeudu kuin mies. Oo rohkea, oo röyhkeä. Rakkaudella Olivia. Meneekö läpi? Miksi Olivia kirjoittaisi näin? Tai siis kyllä, mutta mulle. Kai mä voin muuttua, kai mä voin olla röyhkeä ja rohkea. Miesten vaatteet. Ehkä Olivia on saanut vaan tarpeekseen musta. Se on joutunut katselemaan mua aika monta vuotta. Ehkä tää on parempi näin. Niin, ehkä. Ja farkut. Kaipa se onnistuu, jos Olivia niin haluaa. Ei vittu! Vittu kestä! Siis
poissa aika helposti. Toisaalta Learin siskokset saattaa aiheuttaa hankaluuksia, ne hyökkää nopeasti ja ne hyökkää kovaa, mutta ehkä me voidaan käyttää sitä jotenkin hyödyksi. Saatanan Cesario, voitko lähteä pois mun mielestä? Mun täytyy keskittyä. Eli 2 viikon päästä on peli Saturnumista tulevan joukkueen kanssa ja meidän täytyy oikeasti hioa strategia siihen, ne onnistuu aina jotenkin hämää meitä. Tarvittais 1 hyökkäyspuolen pelaaja, joku joka olisi nopea, jolla olisi kestävyyttä ja joka tajuaisi makunnolla. Jos Cesario olisi tyttö, mä olisin kysynyt sitä jo. Maria sanoi, että se on hyvä. Pitäis itse nähdä, onko se niin maaginen kuin on annettu ymmärtää. Jos Regan ei ole parantunut ensi viikkoon mennessä, niin Learin siskosten hyökkäyspeli saattaa olla aika heikkoa. Näin on nappisyöttö. Mä näin sut eilen poikien käytävällä. Joo. Miksi? Wonderwall. Tiedätkö mitä Olivialle kuuluu? Maassa kaatuu, vedessä seisoo. Mikä se on? Eikö oikeesti? Ikävöi veljään. Ai sillä on veli. Oli. Enempää en sano enkä vähempää. Hei, please. Kysy itse. Hei moro Caesar, mitä kunnia? Mitä keisari? Ei, itse viedä. Hei Maria. Hei. Enkeli kuningatar Olivia. Meitä on päästä Wonderwalliin. Tätä skeballa. Se oli vähän vaikea näyttää se homoli. Käs me! Cesario, moi! Mitä kuuluu? Hei. Sulla on se peli huomenna. Joo. Mitä sulle kuuluu? Hyvä. Oikeesti? Parempaa. Feste sanoo jotain sun veljestä. Niin. Se on pitkä juttu. Mulla on kyllä aikaa. No, jos sä oot varma. Mun veli kuoli pari vuotta sitten, mutta jostain syystä se ei ole vielä oikein helpottanut. Tai ei se varmaan koskaan oikeesti helpota. Se oli 14. Mopo-onnettomuus. Mä oon niin pahoillani. Älä oo. Se oli vahinko. Kun kaiken järjen mukaan sen ei olisi edes pitänyt kuolla, mutta se oli aina sellainen. Tekemässä asioita, mitä ei olisi saanut tehdä. Lääkärit sanoivat, että se ei edes ehtinyt tajuta, mitä tapahtui, kun se kuoli heti. Mä vaan aina mietin, kun on joku iso juttu, joku peli tai kun mä valmistun tai kun mä sain tietää, että mä pääsen pelaamaan maajoukkuetasolla.
Niin mä mietin, että mitähän mun veli sanoisi. Että olisikohan se jotenkin ylpeä tai jotain. Ihan varmasti olis. Se oli 14-vuotias poika. Se olisi silti ylpeä susta. Se ei vaan sanonut sitä ehkä ääneen. Niin. Ei pojat tunne tunteita yhtään vähempää. Sähän sen tiedät. Jep. Koska olen poika. Niin, olet. Meinas päästä unohtumaan. Okei. Kiitos piristyksestä. Ole hyvä. Haluaisit sä mennä vielä puhumaan siitä? Okei. Tuolta jo, Andrew. Kato nyt tonne. Älä vittu jaksa opettajat mun Wonderwallin turhaa! Musta tuntuu, että se oli alusta asti tuhon tuomittu ajatus. Toby, miten sä kenttä? No, ei kun siis... Ei Olivia oo semmonen tyyppi, joka sai jollain Wonderwallilla iskettyä. Sillä on saatettu Wonderwallia varmaan siitä asti, kun se oli 14. Totta. Sun pitää ehdottomasti haastaa Caesar nyrkkitappeluun. Tiedätkö, sillä niin kuin ne haastoi ennen toisiaan kaksin taistelun, tää pitää ratkaista vanhalla kunnon väkivallalla. Totta. Olivia tykkää susta kyllä. Joo. Ja sun pitää vaan osoittaa sille, että sä välität ja mikä olisi parempi tapa kuin hakata toinen mies. Ei mikään. Ei mikään. Miettikää. Mä oon aika pitkään miettinyt, että tämän koulun kirjastossa on aivan liian vähän kuvakirjoja. Tuu sit esiin ja lähdetään kuvittamaan! Entäs se kirjastohoitaja? Ihan niinku se vois meille mitään. Valenttinen heittää sen niskapilloista kaappiin ja jätetään se sinne! Ja sit se tulee kaapista. Niinpä. No niin, mennään. Sen jälkeen joku teistä saa opettaa mulle, miten laitetaan kiekko ylämammaa. Se on kyllä ylämumma. Niinhän mä sanoin. Sä sanoit ylämamma. Haluatko säkin sinne kaappiin? Mä voin kyllä järkätä sut sinne, jos sä niin kovasti haluat. Niin. Sä sanoit ylämumma. Sitä mäkin. Noniin, mennään! Näittekö te just mitä mä näin? Näin. Jumala! Ei helvetti! Olenko minä Nero vai Nero? Supernero! Meganero! Joo, Supernero on kyllä parempi kuin Meganero. Eipä nyt sano sen, mutta Mega Supernero! Extra Mega Ybernero. Ultimaattinen ydinnero! Supernero! Eikö se on parempi? No niin, pojat, nyt lopetellaan se kyrpäkikkeleiden mittailu alukseen. Tää oli siis mestariteos prankiksi, mut vaan erävoitto. Pitää katsoa, että täytyis meidän päästä Cesariastakin eroon. Yes! Fucking Caesar. Onko sulla sisaruksia? Joo, mulla on kaksoisveli Sebastian. Käykö se meidän koulua? Ei, se asuu mun isän kanssa. Miksei se asu teidän kanssa? En mä tiedä, ei se koskaan kertonut. Se ei ole oikein aikoihin ollut kiinnostunut jääkiekosta tai oikein mistään muustakaan. Se on vaan vetäytynyt olla ikäkseen. Mut me oltiin lapsena paljon läheisempiä. Niin mekin. Se leikki munkaan aina prinsessaleikkejä ja mä pelasin sen Pokemon-korteilla, vaikka ei me edes tiedetty sääntöjä. Siis me pelattiin Antonion kanssa. Mut se kyllä tasan tarkkaan ties säännöt. No varmaan. Mut joo, sit ne jäi se pelaaminen, kun mulla oli niin paljon treenejä. Ootko pelannut kauan ringistä? En. Mä aloitin aika myöhään. Ehkä 10-vuotiaana. Ai.
Mä oon pelannut aina. No, pelaatko sä ensi pelissä? Siis joo, kumma kyllä. Siis Orsino... niin joo, jep joo. Siis Orsino pyysi kysymään, että tuut sä kattoo sitä lauantai-peliä. No, tuun, mutta en Orsinon takia. Kiitos Cesario. Sä voit sanoa Orsinolle, että lakkaa piirtämästä, kun mulla on mielessä yksi toinen. Mutta nähdään pelissä. Odotaan. No. Okei, Viola. Sä ehkä kuvittelit kaikki noi kädensilittelyt ja kaikki noi katseet ja kaiken muunkin. Nyt et sano yhtään mitään outoa tai mitään, mistä Olivia voisi tietää, että sä oot kusettanut sitä ihan täysin. Sä et oo yhtään sellainen, mitä mä ajattelin. Okei. Säkään et oo yhtään sellainen kuin mä luulin. No se tässä on se ongelma. Mä en oo se, mitä mä oon. Mitä sä puhut? Mä haluan, että sä oot just sellainen kuin sä oot. Mut sä et tunne mua. En tietenkään tunne. Ja siksi me tutustutaan. Ja siksi mä tuun kattoon sitä peliä. Mä haluan nähdä, kun sä pelaat. Hengitä, en mä pure. Me voidaan edetä hitaasti. Vai onks mä käsittänyt jotain väärin? Ei, et mitään. Cesario, älä stressaa. Nähdään pelissä. Musta tuntuu, että mä oon tehnyt virheen ja mun olisi vaan pitänyt mennä pelaamaan ringetteen. Helvetin Olivia, joka puhuu mulle ihan niin kuin se tuntis, mutta vaikka mä valehtelen sille päin naamaa. Ja helvetin Orsin, joka katsoo mua niin pitkään, että musta tuntuu, että se tietää. Ja helvetin coachi Fabian, joka hymyilee ja taputtaa mua olalle niin saatanan isällisesti, vaikka se koko joukkue on tänne hulppuja. Kyllä mä tiedän, että mä oon ihan itse itselleni tämän kuopan kaivannut. Mä tiedän, että mä oon tyhmä ja itsekäs. Mä oon vaan niin väsynyt. Mä haluaisin olla hetken rauhassa ja tehdä asioita, joista mä tykkään. Mut nyt mä oon uponnut liian syvälle. Täällä on pimeetä ja haisee ihan Akselta ja poikien pukkarilta. Ja musta tuntuu vaan niin saatanan pieneltä. Mut lauantainen peli, se selkeyttää kaiken. Tälle kaikelle tulee merkitys, kun mä pääsen taas jäälle ja musta tulee kaikki se kipu ja huuto ja adrenaliini saa mut hereille. Mä voin kuvitella taas, että mä oon ihan elossa ja huoleton. Ehkä mä kuvittelen lauantaina Sebastianin sinne katsomaan. Mä kuvittelen, että se nauraa, eikä sillä ole enää surullisia silmiä tai tummia silmäalusia. Mä teen maalin ja sit se hymyilee mulle. Se hymyilee, eikä se ole vaan mun heijastus pleksilasissa. Mä vaan toivon, että kaikki tää ihastuminen ja jääkiekko ja kaikki ei menis päin helvettiä. Tai jos se menee päin helvettiä, niin sit mä haluan, että se on semmonen iso räjähdys niinku Leppoissa. Kun tulee autokolari. Jos mun elämän täytyy olla niinku autokolari, mä haluan, että se on semmonen jäätävä kolari, missä se auto vaan kääntyy 360 astetta ympäri ja räjähtää. Eikä kukaan voi katsoa enää poispäin. Violla on huomenna eka peli. Siitä on varmaan kiva, jos tulisit katsomaan. Mä en tiedä. Iskä varmaan päästä. Hei, älä tuu sun isää. Miksen? No mähän selitän kun tuut. Kun? Jos sä vaan jaksat. Se olisi tosi tärkeitä Violasta. Ja musta. En mä tiedä. Eikö olisi vaan parempi, että mä pysyisin poissa? En mä ymmärrä, miksi Viola haluaisi nähdä mut tämmöisenä. Parempi vaan, että se muistaa mut sellaisena kuin mä olin silloin joskus. Sebastian,
Toi kuulostaa tosi pahalta. No, en mä nyt tarkoittanut sitä silleen. Ai etkö? No en! Sebastian, kun me tultiin tänne, niin vaan ekana päivänä vielä ajattelin vaan sua. Ja mä ajattelen sua joka päivä. Vielä on ihan kauhea ikävä sua. Se ei ymmärrä, miksi sä puhut sille. Ja sä ajattelet, että se on sen vika. Älä mene yhtään kauemmas. Mä soitan mun terapeutille. Tekstaa mulle milloin ja missä se peli on. Mä tulen, jos mä jaksan. Kiitos. Mä rakastan. Mä soitan sille. Heippa, Antoni. Hei. Enhän mä häiritse. Joo, mä sitä vaan, että Viola, se mun kaksoissisko, se joka pelaa jääkiekkoa, sillä on peli lauantaina. Voitaisko puhua siitä? Mä haluaisin puhua siitä. Mua hävettää. Mä oon ollut niin paljon pois. Voinko mä kertoa sulle sen ekasta pelistä? Se oli 10 vuotta sitten. Se oli pieni. Se näytti ihan liian pieneltä sillä isolla kentällä. Sillä oli punainen kypärä, koska punainen oli tyttöjen väri. Sillä oli pinkit luistimet. Se oli päättänyt, että jääkiekko on sen laji. Tai ehkä iskä oli päättänyt. Jossain vaiheessa siitä kuitenkin tuli Violan valinta. Mä en koskaan valinnut mitään. Mä aina vaan lopetin kaiken ja menin mun huoneeseen, enkä halunnut tulla enää pois, koska kaikkialla muualla oli niin pelottavaa ja siellä oli niin lämmin. Viola pelasi silloin tosi hyvin ja se oli ja on kai edelleen yhdistelmä luonnon lahjakkuutta ja liian aikaisin aloitettua treeniä. Viola teki maalin tosi alussa ja sitten joku isompi tyttö tuli suoraan sitä päin. Viola törmäsi kentän laitaan ja sen hammas meni sen alahuulesta läpi. Mua pelotti. Se oli niin pieni ja mä olin niin pieni ja mä tiesin, että voinut auttaa mitenkään, vaikka olisin halunnut. Sillä on vieläkin arpi siitä. Peli pysäytettiin ja se autettiin ylös. Iskä nosti aitiossa sen syliin ja se rimpuili. Olisi halunnut mennä takas pelaamaan. Se yritti purra iskää käteen, mutta se myös itki. Koska sitä sattui. Ja mä olin ihan jännittynyt. Koska mä en ollut ikinä ajatellut, että Violalle oikeasti voisi sattua jotain. Mä toivon, että mua olisi sattunut sen sijaan. Se on aina ollut semmonen ja mä oon aina ollut tämmönen ja joo, mä tiedän, että mä voin muuttaa ja mä voin kasvaa, mutta musta se on jotenkin perustavanlaatuista. Joo, sä oot sanonut. Joo. Okei. Mä yritän mennä. Joo. No, jos mä puhun iskästä.
Missä Malvolio on? Se on paljon parempi tässä. No, en tiedä. Kuulet, että se on käyttäytynyt jotenkin oudosti. Joo, siis mä en tiedä mikä Mitä muijat? Malvolio. Malvolio. Kurjo sanoi, että te olette täällä. Kurjo. Miksi sä oot puhunut Kurjon kanssa? Kumma? Malvolio. Siinä on tapahtunut jotain. Onko kaikki hyvin? Onko se hassu? Ei. Mikä sulla on? Onko se karvaisempi? Jotkut on syntynyt suuruutta varten, toiset hankkii suuruutta ja toisille suuruus pitää selittää. Mitä? Pukeudun miesten vaatteisiin. No. Malvolio. On röyhkeä, on rohkea. Mistä sä puhut? Ei saatana. Joo. Tiedätkö sä tästä jotain? Minä en. Miksi sä nauroit? En mä nauranut. Nauroit? En nauranut. Nauroit? Tosi vähän nauroin. Minkä takia? Hirveen karkea kurkku. Pitäisikö sen karkeakurkkuisen neidin nyt mennä kysymään Malvoliolta, että mikä sillä on? Ei kun pitäis mennä lääkäriin varmaan Noniin. mieluummin. Mä voisin... Ole hyvä. Mene. Mä lasken 3. 1, 2, 3. Niin. Mua on huijettu. Mun olisi pitänyt arvata. Malvolio, oi. Onko teillä kaikki hyvin nyt? Ihan niin kuin sua kiinnostaisi. Malvolio! Anna mun olla. Olivia vaan käski kysyä. Anna mun olla! Mitä sä nyt tolleen puhut? Ihan pian. Niin. Kuka muu osaisi kopioida Olivian käsialaa kuin Maria, joka on tehnyt sen Espanjan läksyt monta vuotta? Mä en jaksa. Jättäkää mut rauhaan. Te saitte mitä te halusitte. No eihän. Huomio, Malvolio. Saavu välittömästi rehtorin kansliaan. Asia koskee koulun kirjastoa. Sinne meni. Ohitti maailma. Voi, pientä Malvolio raukkaa. Tiedättekö? Tuntuu, että mä oon keksinyt hyvän ajan tuohon kaksintaisteluun. Nyrkkitappelulle. Nyrkkitappelulle. Hyvä. Ylpeys käy lankeemuksen edellä. No. Mikä on lankemus? Se oli kyllä hyvä treeni. Oli vitun treeni. Nyt on kevyt. Oi. On nostettu, kato puttia. Ja alkaa. Onko sulla se orsupuoli? Mä keksin loistoajatuksen. No. Laitetaan siihen grinderi. No niin. Mitä? Se on ladattu jo. Ei, tässä täytyy nyt olla joku virhe. Ei kun siinä lukee, että avaa sovellus. No avaa. Mitä te teette? Me yritettiin ladata Orsinon puhelimeen grinderi. Mut se on siellä jo. Antakaa tänne se puhelin. Me kuultiin se kuulutus. Sä oot ongelmissa. Me ei totella sulle enää. Onks toisen? Orsino! ihan tavallinen päivä tässä. Me oltiin just poistamassa Candy Crush. Eikö se pitää olla Cesariolla? No ihan sama, saanko mä sen nyt tänne, jos kerta poistatte sen Candy Crush? No anna nyt tänne siihen. No, alkakaa laputtaa. Valentin! Odota nyt! Sä näytät surkealta.
Ne yritti ladata sun puhelimelle Grindria, kunnes ne tajusi, että se on jo siellä. Vittu. Olen pahoillani. Ei se mitään. Ehkä en uskalla kertoa sitä kellekään. Vielä. Ehkä kukaan ei usko siitä. Olisiko se sit parempi? No, että kukaan ei usko niitä? Olis, tietenkin. No, ei. Okei. Okay. Mä tapasin yhden pojan, jonka kanssa tuntui siltä, että se ei haittaisi. Se, että muut tietäisi. Tää on vaan kaikki mulle niin uutta. Tiedätkö sen tunteen, kun ostat uudet hokkarit ja sun pitää odottaa, että ne muotoutuu sun jalkoihin? En. Mutta ymmärrän metaforan. Musta tuntuu, että ei nää tunnejutut sovi mulle. Ne on liian isoja. Niin kuin liian isot hokkarit, jotka vaan lonksuu sun jaloissa, tiedätkö? Toi on jo toinen hokkarimetafora. Älä rupea viisastelemaan. Tai mitä? Mitä sä voisit tehdä, joka sattuisi enemmän kuin tää? Te saitte mut uskomaan, että mun paras ystäväni pitäisi musta enemmän, jos mä olisin joku toinen. Tiedätkö sä yhtään, miltä se tuntuu? Tiedän. Sori. Mua vaan väsyttää. Niin muakin. Mä menen. Mä en kerro kellekään. Kiitos. Mä en koskaan edes avannut sitä. Tuntui hyvältä, että joku tiesi. Edes mun puhelin. Kai mä vaan unohdin poistaa sen. Musta tuli varoma. Ehkä mä ajattelin, että joku näkisi sen ja sanoisi, että se on okei. En mä tiedä. Typerää. Mitä? Jos tulit nauramaan mulle, niin voit saman tien jatkaa matkaa. Peli jatkuu, sanoo Tsaikovski. Meinasitko sä luovuttaa näin helpolla? Meinasin. Älä hätäile koskessa. Se on vanha Lapin sääntö. Kyllä hätäilen. Mä lähden enkä koskaan tule takaisin. Tulee häiriö hyvälle, viisaallekin vahinko. Malvolia sua huijattiin. Joku vallanhimoinen mulkku eli Maria ei kestänyt sitä, että sä olit oma itsesi, joten huijas sua. Rakkaus on sokea, Malvolio. Enemmän kyllä toi teikas. Mä luulin, että en tiedä. Olis pitänyt tietää, ettei Olivia pyytäisi muuta tämmöstä. Voi sielun rieska, kun sais kirkossa tapella ja pappia purra. Malvolio, me ollaan kaikki joskus haluttu vaan huutaa ja tuhota kaikki. Sä sait siihen vaan hyvän tekosyyn. Mä piirsin kirkkoveneen Anna Kareniinan kanteen. Lyijykynällä. Mitäpä luulet? Permanenttitussilla. Huulipunalla itse asiassa. No. Mistä sellainen siunaantui? Mä sanoin, että se oli kirjastonhoitajan taskussa. Oikeasti se oli mun laukussa. Huulipunan saa ehkä pois. Enpä tiedä. Eihän tää ole tämän näköinen. On se! Mut on erotettu koulussa ja mä en pääse collegeen. Mun ainoa vaihtoehto on muuttaa Grönlantiin lammasfarmariksi. Tai vaihtaa koulua. Luuletko mukaan, että tällainen juttu ei leviä? Mut leivotaan sekopääksi kaikkialla. Mieti millaisia haukkumanimiä mulle voi keksiä. Anna Kirkkovenen. Ei! No en nyt keksi yhtäkään, mutta ihan varmasti keksitään kun yritetään.
Siitä peniksestä Tristram Shandyn etusivulla saa vaikka mitä. Kuten... Dickstrom Shandy. Sori. No niin, Dickstrom. Eikös siinä ole muutenkin kuvia? Kukaan ei huomaa mitään. Sun pitää vaan kertoa rehtorille totuus. Rehellisyys maan perin. Mä yritin kertoa rehtorille, miten Olivia kirjoitti tämän kirjeen, jossa käski mua tekemään kaikki nämä jutut, mutta sitten se olikin Marialta, ja rehtori katsoi mua kulmakarvat niin koholla, että niiden yli olisi voinut hypätä korkeushyppyä. Valheella on lyhyet jäljet. Mä ehdotan, että rekrytään Olivia puhumaan niille sun puolesta. Sillä on vaikutusvaltaa ja yhteyksiä koulun johtoon. Se pystyy varmasti puhumaan sut pois pinteestä. Entä jos ei? No Grönlannissa on varmasti tilaa yhdelle lammasfarmarille lisää. Haha. Onko väärin, jos mä haluan vähän kostaa? Mulla kesti niin monta vuotta saada mitään kunnioitusta tässä kirotussa koulussa ja ne vaan käveli sen päältä eikä välittänyt. Kuta kosto kovempi, sitä oppi selkeämpi. Hyvä. Oletko nähnyt niitä jossain? Viimeksi hiippailemassa lähistöllä. Peli alkaa pian. Totta. Ne on siellä. Malvolio. Niin. Uusi lumi on vanhan lumen surma. Maailma muuttuu. Ei ehkä nyt, mutta lopulta. Joo. No, mennään sanoo meilahti ja mennessä munat heilahti. Toki. Hei, hei. Tsemppiä peliin. Ei kaan näillä! Mä haluan sut kaksitaistelua. Mitä? No, mä haluan sut kaksitaistelua. Kaksitaistelua? Se tarkoittaa tappelua. Se haluaa tapella. Miksi? No Olivian sydämestä tietty. Sulla pitää mun kaksitaistelua. Nyrkkitappelu. Nyrkkitappelu. No okei sitten. En kommentoi. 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 Andrew, sun noin hiukset on ihan sikana. Vittu! Sun tulee sieltä salatti, okei? Psykoterapia. Vedä sitä munille! Ota munille! En kommentoi. Lainuta ootko se raskaana? Homo hetero. En kommentoi. Miksi edessä saa saada teksti? En kommentoi. Katsotapa vinkkiin uhkassa. Panisitko? Täytyy olla Niitä on kaksi! No toivottavasti! Sebastian! Kuka on mitä missä? Hakkaa se! Okei! Mä kelasin, se onko kalmasta, se onkin oikein, että on kaksi! No hakkaa ne molemmat! Niin me pistiin, sä näette! Sikäli on eteen nyt! Voi vittu saa työtä! No niin kunnit, alkaa pitää etsele! Mä kiitos perkele! Mä olen kallu! Cesari, onko se kunnossa? Kesa? Osuuko se sua päähän? Onko sulla aivotärähys? Kuule, mä en tiedä kuka sä olet. Cesario. Se olen mä. Orsino. Kuka Cesario? Tää on paljon pahempi kuin mä luulin. Sebastian! Viola. Viola? Viola! Viola. Ei vittu. Antonio selitti mulle tän jutun. Anteeksi. Mä olin vaan niin innoissani, kun mä näin sut. Ei se mitään. Mä oon vaan niin iloinen, että sä oot täällä. Voisiko joku selittää, mitä täällä tapahtuu? Joo, mulle mieluusti myös.
Tää tässä on Sebastian. Cesari on kaksoisveli. No joo, sen mä kyllä tajusin. Joo, kyllä. Cesari on myös tyttö. Tyttö? Niinku se pukeutui pojaksi, että se voisi pelata jääkiekkoa. Mä sanoin, että se on huono idea, mutta se ei kuunnellut mua, kun se ei ikinä kuuntele mua. No kuuntelepas. No milloin? No joskus, en mä keksi nyt. Väitättekö te siis, että mä olen ihastunut tyttöön? Mä oon pahoillani. Mä olisin kyllä halunnut oikeesti kertoa. Ei se mitään. Ei se muakaan haittaa. Tietenkään. Siis mähän tunnetusti tykkään naista, rakastan siis koko ajan. Varsinkin ennen kuin ne estää hyökkäyksiä linnakkeisiin ja mörkkään. Ei tää ole mikään ongelma, Cesaria. Viola. Joo. Viola. Sori. Ei mitään. Lähdetkö joskus mun kanssa pisselle? Ei kun ei mitään. Kysy uudelleen. Lähdetkö joskus mun kanssa pisselle? Ei kuulu. Mitä sä oikeesti haluaisit tehdä? Tuutko joskus meille ja katsotaan elokuva 2 tornia? Tuo. No Nessa, mitäs me jo 2 kolmita? Nyrkkitappelu nyt! Tiedätkö mitä? Aivan vitu sama päällä. Melkin tässä yhdessä! Mä luulin, että saa jotenkin ne kuseen tänne kuriin. Hyi! Saatana kuulu, kun tätä vielä kostetaan. Te laitoitte väärän ihmisen tuhoamaan kirjoja! Älkää sortako sorrettua särkekö särjetyn sydäntä! Käyhän se näinkin. Mitäs se peli? Totta. Niin, sen takiahan tänne tultiin. Mut mites nyt kun Viola... No eikö se nyt ole muutenkin ihan typerä sääntö, että vaan pojat saa pelata jääkiekkoa ja tytöt ringettee? Niin. Kyllä mä oon ainakin aina halunnut pelata ringettä. No! Turpa Pojat kiinni. hiljaa. Hei. Jos me kaikki yhdistetään meidän voimamme, niin ei koulun johto voi meille mitään. Tiedät tähän pienenkin olentoon. Mä rakastan sun optimismia. Juu, en tollasta, ei. Ei. Mä en mitään ringettä ala pelaamaan. Tuhkuri jo. Herraka. Tuu John. John tulee. No Roomaa ei rakennettu päivässä. No ei niin. Se on aika iso kaupunki. Jos lasketaan Rooman perustamisesta sen tuhoutumiseen, Rooman rakentamiseen meni 1229. Sä oot niin kuuma. Mites se jääkiekko? Niinpä. Mitäs sanot, Viola? No okei. Mennään rökittää ne. Ketä vastaan me taistellaan? Ne oli kai jostain Veronasta. Okei. Tuu. Jaha. Hei. Kuule, Antonio, eikö se mitään hätää? Katso, otat siitä tuolla. Sitten sieltä soitat E-mollin ja G-duurit. Siis hää?